On se vaan niin naurettavaa, että tuollaiset Taneli-Nikkisen kaltaiset nilkit, ne saa hypätä sillalta alas. No herra jumala, eikä nyt yksi vaivainen rikki mennyt maitopurkki olla niin hirveetä. Mia, nyt ei ole kysymys Perunamuussista. Varo vaan sinäkin, kun kuljet yksin tuolla käytävässä. Tuommoiset elukat, ne voi saada päänsä ihan mitä vaan. Ai, te olittekin jo kotona. Tyttö, tuli asiakkaita. Kukas neito sulla on mukanas? Kristiina tässä on mun faija, Ismo. Ai sä oot sinä. Voi helvetti! No, se sanotaan nyt oikein kättä päivää. Niin mä tulin vaan soittaa Kristiinalle taksiin. Käy peremmälle. Ei täällä olla niin ahdasmielisiä. Jos sua paska tai muuten, niin jää yöksi vaan. Ei mulla ole mitään sitäkään vastaan. Joo, kiitti. Oliks toi veski? No ei todellakaan. Ei meillä olla niin ahdasmielisiä. Sähän oot reilulla päällä. Niin varmaan, joo. Niin kuin ei omille. Kyllähän sullakin nyt pitää jonkinlaiset rajat olla. Niin kuin mä oon heikompaa sukupuolta. Haluut sä turpaas? Hei, mitä sanoisit, jos mä haluaisin mennä jollekin kundille yöksi? Sinä turpa kiinni nyt! Niin mä tiesin, että sä suhtaudut siihen noin. Tyttö, nyt hiljaa. Kyllähän sä nyt sen käsität.